Moro taas kaikille, se on uuden videon parissa ja tänään pelataan 3 tyypän kanssa. Tai siis 2, kun saat se yksi niistä. Joo, mä oon tyhmä. Noniin. Mihin mennään? Mennäänkö Battle Zero vai minne? Mennäänkö siihen Pattelee. 1v1? Ok, mennään. Me mennään aluksi jonkin. Me mennään tämmöiseen peliin ekana ja voidaan pelata sit vähän muitakin varmaan. Vai mitä? Jep. Ja niin jos et oo tykännyt tai tilannut, niin tehkää se heti! Uusi tyyli yhdelle skinille. Tai sit botti tulee tappaa teet kommon pistoolilla. Niin, koska botitkin osaa sut voittaa kommopistolilla. Niin, jos sä tykkää tai tilata sitä kanavasta. Niin. Muuten sulla on huonoa tuulia, että sä et ikinä löydä kommopistolia. Mut jos sä tilaat ja tykkäät ja menet seuraavaan matsiin, joka on squadi, niin sinne sun tiimiin tulee sinä, Basu ja Tosi Alpha ja Leva tai Eskolivessa, saat päättää sen. Niin, mitä sä teet? Haluat jotain random botteja, jotka ei edes saa pelaa kommopistolilla tai sellaisia maailman parhaimpia Sun ihmisiä. tiimiläiseksi. Niin, miettikää se. Niin. Joo, mä oon voittanut. Mulle tuli mytik. Joo, mä oon hävinnyt. No tää mulla lagaa oikeesti. Mulle tuli mytik No niin, mulle tuli Legendishanase ja mytik-auto. Mulle tuli mytik Oskari. Okay, mulla tuli pelkkää 2 epikkiä. Ei oo mitään hajua. Ai. Sulla on se 2 kertaa haduu. Ai, kuka tulee mua puskeen? En ollut todellakaan minä. Sotikaa te. Mulla ei oo mitään syytä vielä olla siinä mukana. Onko mulla jo Aapo yhtään epikkiä? Oi. Eikö siis mulla on? Ei jää, vitsi. Molemmilla oli toi. Mytik Oskari. Mä voisit mennä kattoo sen videon, mitä se meni. Mikä oli sun pelityyli? Siis mulla oli pelkkää epikkää. Yes. Kuinka kauan toi video kestää? Ihan sama, vaikka pelataan tätä nyt jonkun verran ja katsotaan mihin päättyy. Mua ei saa vielä. Totta kai saa. Tiedän. Voi Peppu, mua porataan. Ja se on Oliver. Niin, Joo. Nishalla. Oh my god, ja sulla on Nisha. Missä se Junkku menee? Siinä on Aapo. Junkku on sit ihan lovi. No kun se vetää autoshotgunilla mua. Ekaa kertaa videossa kun mä oon. Sullahan on oma YouTube-kanava. Mitä? Sullahan on oma YouTube-kanava. Niin. Mut en mä puhunut niissä melkein. Paitsi yhdessä. Ne yhdessä. Menkää vaikka tämän videon jälkeen tilaa Herra Mäkäläinenkin, mutta älkää tehkö sitä. Mitä sä sanoit? Ihan, et käykää tilaa se, mä sanoin. Mä en kerro mun kamoja, nää on niin hullut. Joo, mä No oon kyllä pelkkiä hävinnyt. mytikkiä, kiitos kun sanoit. Joo, ole hyvä, se on se, mistä arvasit. Mitä? Koska mä Ja siksi sillä on mytikka-auto. Nyt! Mä käytän aina mun SMGtä mun A-ainana. kaikki Mua poraa. poraa jokainen nukka tolla. Joo, olkoon voittanut. Joo, kiitos, että tulit mun luokse.
Tää ammui haulikolla ihan selvästi. Niin, mutta mulla oli auto, mytikoskari ja sitten ton Miten se ei antanut mun ampua? No kun sulla oli, sä kräpläsit. Alko. No. Arvaa mitä. No, Mä sain samat mitä äsken sulla. okay. Mä sain samat, mutta toinen on vaan epikki. Ei sit pusketa. Aapo tiimi, pikkutiimi. Otetaan Junkulta ne mytikit pois. No voi Pep. Voi Peten ase. Missä Junkku on? Täällä. Ai siellä. Aso Aapo. Joo. Missä Junkku on? Oi, mistä Mitä hemputtiin? Mä oon tol niin Mitä hyvä. Oliver oikeesti teki Junkulle? No mä oon niin hyvä Niin tol. siis, mistä sä tulit tees? Mä tulin siitä sun No, päältä. Vierestä. Mitä? Tuli vierestä ja samaan aikaan vähän Miten mä en niinku nähnyt täältä. sun askelia? En mä tiedä. Ja No niin, pelkkiä epikkei. Nishan Lege ja Miten sen sulla voi olla Tiike. Nishan lege, jos se on lege? Ladataan tää. Tai mä otan tän. Sitten mä otan Hei nyt tän. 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 Mitä? Katsotaan. Missä Junkku on? Junkulla on sitten mytikoskari ja sitten Reglessin mytikki. Apos sit Eli varovainen. pelkkiä mytik. Ja mulla on pelkkiä epikkejä. Tosi Niin. kiva. Yritä saada se stormi. Onneksi mulla on paremmat aseet. Hyvä. Aapo. Ihan hullusti vedetty. Niin siis mä en oo tolla Reklessin mikään kauhean hyvä. No miksi sä Nyt oot mä oon toka ja Junkkukin on toka. Mulla näkyy. Bra. Jaa, pelkkiä mytikkejä. Ei tarvi modaa mitään. No mitä ihmettä, mä sain yhden Legen ja yhden Epikin. Joo, hauska kikka. Mua ei saa sit tulla hakea, muistakaa. Yeah. Koska no me pelattiin tätä eilen, niin on säännöt. No niin, mulla on iso. Oh my god, Aava. Onks sulla Nisa? Oh. Voi. Mitä Aapo voi enää sanoa? Aapo nyt! Oh my god. Kuka täällä? Se on se Aapoli. Molemmat poraa mua. Molemmat poraa mua niinkin. Nyt mulla on 2 mytikkiä. Molemmat poraa mua. Miksi tässä pelissä ei oo snipaa? Näin niin. Sitä mäkin. Se täytyy olla tässä pelissä. Meneekö mä kattoo sen videon, kun sä oot tehnyt se? Näin. Ja mun pitää lopettaa tai silleen salaa kato YouTubeen. Ei mit. Mä en enää muista, sanot sä viime heipat ennen kuin sä lopetat video. Oliver. No. Niin mä en enää muista, mutta sanot sä viimeiset heipat niin Viime videossa. sun katsojalle. En mä Tai silleen, muista. että nähdään seuraavassa videossa tai mitä. Joo, mennään tämän matsin jälkeen siihen tiputusmappiin. Ja mulla on pelkkiä mytikkejä. Okei, mulla on pelkkiä Epikkejä, on tosiaan helppoa voittaa. Joo, mulla on pelkkiä lägei. Mulla on auto, shotgun ja Valtteri ja SMG. Nyt Aapo. No älkää nyt heti tulko kimppuun. Älkää Oi. nyt heti tulko kimppuun. Koska sulla on ne kaikki mytikit, että haloo. Haloo Oliver, ei saa noin tulla heti silleen. Niinku haloo! Haloo, Videossa vaan. hiilitauko! Hiilitauko!
tauko. Ei nyt ihan oikeesti. Sitäpähän mäkin. No sit vähän, no voi kakku. Mennään tämän matsin jälkeen seuraavaan matsiin. Niin kuin Oota mä nopee. Mullakin on yksi rauha. Mä nopea lataa mun aseet. Aapo, se on sun yläpuolella, se on sun yläpuolella. Joo, mä lähden vegeen täältä. Että mä voin vähän tehdä näin. Oho. Joo, Aapo on voittanut. Paras se. Joo, todellakin. Mä oon vähän parempi mitä Valterialla, mitä Junkku ajattelee. Jukko ei saa käydä hakemaan mukaan, moi. Sieltä saa väkeä. Tai no ei sen kannata. Noniin. Mennään sinne edittausmappiin. Käykö mennäänkö sinne edittausmappiin? Yeah. Ai jos on vaan neitä, vaan haulikoita. Ei kun vaan sinne, missä ei oo mitään. Mistä täytyy tiputtaa? Niin, sitä mitä me pelattiin eilenkin. Eikö sä muista? Mä en Aapo? ehtinyt liivata, mutta mä sain Valteria, Mytikin ja Autoshotgunin legena. Ei, kuka laittoi jonkun Lego Fortnite? En mä. Se oli Taapo siinä. Mä en ollut. Mä en edes ole loppissa ollut. Tulkaa. Sano sit, kun sä oot lähettänyt sen video. No joo, mutta se ei ole niin helppoa, kun mun pitää vielä vähän editoa ja sit silleen. Kun en mä nyt pysty sitä, mun pitää mennä itse YouTubeen vaan lataa se sinne. Ai edit varsi. Niin. Ei saa mennä ihan, Joo. ei saa mennä heti alas Ei, ihan siinä alussa. joo ei. Junkku ready. Ready Junkku. Kuinka paljon V-buksia me saitiin ilmaiseksi? Eli mulla on 500, 600, 700, 800. Mulla olisi 800 V-buksia, jos mä en käyttäisi rahaa. Okay. Junkku ready. Mitä? Paina ready. Sellainen, jossa lukee R-E-A-D-Y. No vihdoinkin se painoit tuosta R-E-Y-D-Y. Jep. Ai, R. Mä teen parhaan tanssin. Ja samalla mä laitan parhaan skinin. Oliks toi paras skini? Oliks? Mut jos te vertaatte Brawliin, niin mitä Shelly on niin hyvä, vaikka se on aloitus? No eikö sä oot selkkauksella Shellyllä, kenellä on valmiiksi superi. Eli ei saa tippua heti. Älä. Sä just Mä en tiedä, onko tää sit niin kivaa katsottavaa, mut mä tipuin. Älkää kysykö miksi, onks Junkku siellä ihan alhaalla, ei. Missä Junkku on? Siis tää ei päästä mua jostain syystä peliin. Nyt tää näyttelee jotain tätä mun laskeutumisvarjoa. Taas sä tulit liian myöhässä tähän mappiin. Kun sun loudas niin... Katoppa, se ei oo mitään auttamista, kun odottaa toista itemiä tuolla tiilissä. Oot sä jo tuolla Ei tarvi kuvaa odottaa toista itemiä tuolla. Sillä ei sulla mahdollisuus voittaa.
Jos sä saat jonkun Ketä? jos sä saat Oulun lempivälikalan, niin sit sä pääset driftiin ihan taivaaseen, että sä pääset puuhun takas. Tiedä. Mut kun mä en tiedä mikä, mä sain jonkun ihme laudan tai jonkun tämmösen. Mä en tiedä, Mä täällä vaan teen jotain viivaa. Mut siis... What? Kumpi selviää pidempään? Sitä ei vielä tiedetä. Tää on tosi pieni. Apua! Kumpi selvii? Tanssitaan. Ihan oikeasti. Kumpi tän voi voittaa? Kumpi tän Apu voi voittaa? Viisela. Ei! Mihin sä kuolit? Stormiin. Mulla jäi oli tasa- 100 helaa. Mulla jäi 5 HP. No, mitä hemputti? No en mäkään. Onks Jukku nyt tässä pelissä? Oh. On. Voi... Ette ole tosissanne! Tippuks Oliver mukana? Ole! Kiitos. Nyt ette ole tosissanne. Pitää katsoa reikä. Jos katsotte tiilestä ylöspäin, niin Laittakaa joku tohon te näette reikä. mun editit. Vaikka mä oon Nintendo Switchillä. Nyt! Oho. Jos te ootte tiilellä, niin voitte nähdä mun editit. Ainakin hullu Nintendo Switchillä. No kato muun. No se on hullu Nintendo Switchillä. Oh my god. Nyt! Oh kiva, toinen itemi. Ei mitään. Saiko sä joku shotguni? Mulla on yksi tosi hyvä itemi tässä mun Invissä. Voit tiputtautua tänne. Tää ehkä päättyy stormiin. Mitä Minne sä hemputti? tipuit? Sä edittasit just mut pois silleen. Ei kun sä teit sen reijän siihen, niin sitten se siitä silleen... Oh. Ei kun sä edittasit oikeesti mut pois. Eiks sä mene tahalteen? Nyt se on iso Tää mahdollisuus. heitti mut lobbyyn. Bro. Jonkulla crashas peli. Oh my god. Mä voin vähän auttaa. Vautapa. Tanssitaan! Bro! Älä. Mitä hemputti? Toi ei anna mulle. Ei kiinnosta mikä itemi. Mua kiinnostaa Tää alin. video voisi olla vaikka tässä sitten, kun tää matsi on loppunut. Tää video alkaisi olla tässä. Moikka!